No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin jälleen. Ja video numero 1019 Minecraftia ja Nether 4. Ja tuolla on Septronissa lataantumassa nyt Timantti 4 Minecraftista. Teidän katsottavuus tänään, sä näette se vielä aamusella, pystytte pääsette katsoa. Ja pitkä aikaa Minecraftia ollutkaan, nyt kun väliviikkokin oli. Mennäänpä tuohon, pannaanpa tuo isolla näytölle ja otetaan siitä, mistäs mä saan ton Nether maailma tuosta. 11. päivä 4. olen pelannut viimeksi, et kolme päivää sitten. Joo, Netheri tänään ja sitten neljäs osa ja 1019 on siis videon numero ja siellä on varmaan tunnin video siinä. Katsotaan mitä siitä tulemaan pitää tuossa. Nämä on eilisiä videoita sitten ja eilisiä videoita työn alla tässä, että ne ei piti jo eilen tehdä, mutta kun ei ole saada, en ole jaksanut, oli vähän kuumetta eilen ja muuta, niin mitäs me täällä ollaan tehty? Täällä meillä on kyläläiset, kyllä. Meillä on täällä tämmönen kylä, mitä ollaan nyt rakennettu tän. Siis tämähän on kaikki muuttunut siitä, kun me edellisestä videosta, meillä on tämmöinen alue täällä, on pikkusen aluetta. Pikkusen on muuttunut alueet tänne. Näissä on semmosia täällä, tämmösiä, tuolla tommosia putoo tonne tommosia, mistä menee tonne, ne nääkkää tommosia niinku tonne. Tuolla noin, rotkoja tonne menee tommoset alueet tonne alakertaan. Ei viitti sinne mennä. Tuossa on tommonen luola tossa. Tässä oli luola aikaisemmin. Se menee tossa kohdin. Tuolla se luola jatkuu ylöspäin. Tuolla noin. Ja sitten se meni tässä alas. Ja se meni oikeastaan, se meni niinku tästä viistotta. Ja mä otin tästä pois tän väliin. Ja tein ne pääsee ne örkit hivaksemaan sieltä. Sieltä sitten. Se on tämmöset, laitoin tämmösiä puita sitten, että miten. Täällä on tämmönen takapihalli, jolle laajentunut jo tänne asti ja tää jatkuu tänne asti täällä. Täällä asti ollaan jo vuoren rinteen. Sitä voisi hakkaa vähän se vaikka kiveä, tuosta hakkaa vähän. Tuosta vähän hakataan, vähän loivennetaan tätä. Helpompi kulkee, kun ei niin jyrkkä toi. Oho, siitähän on. Tuosta vähän otetaan tuosta noin. Otetaan siitä vielä. Tuosta vähän loivennetaan tätä. Netheriinkin pitäisi niin kuin sanottu päästä, mutta sinne on vähän pitkä matka vielä tästä tällä hetkellä sinne Netheriin. Kyllä ei siellä tässä mapassa. Mutta eihän tässä mitään kiirettä ole, kyllä, että ajan kanssa. Joo, mulla on tässä niinku tänne päin. Tänne on tehty tämmönen aluetta. Olen laittanut tämmösen säännöllisen välein näitä tämmöset puut tommoset tohon, että näkee vähän miten tää etenee tänne. Tästä voisi tietysti tehdä. Noin, saadaan vähän siihen aukkoon, niin se pääsee se valo paremmin tänne. Noin, nyt sieltä pääsee valo tossa tonne. Tänne näin vähän valaistaa tätä. Noin. Nää on aika vähekkään nää kaksi kyllä. Tossa tuolla joku. Oho. Ei tästä me saa mihkään tuota panna toi. No, kattoon se. Joo, tää jatkuu tänne päin. Täällä on valtavasti, tuolla menee nykään tommonenkin, valtava tommonen. Tonne rakensin tommose. Näin kohta katsomaan mitä kaikkea täällä on. Näin katsomaan kaikkea, täältä on niin vaikea nähdä täältä ylhäältä päin. Mennään tonne kattelemaan. Täällä alakerras ei ole mitään kuin, eikä yläkerras. Mutta kun se, minkä pienen alueen on tästä
tästä niinku tän alueen yläkerrasta olen nyt tehnyt, että sehän voisi periaatteessa olla näin laajakin, mutta en ole jaksanut tehdä. Tästä me päästään tietysti uloskin, me voitaisiin mennä ulkokautta huviksi. Tästä pääsee ulos. Täältä näin. Tämmöstä täällä on, tossa on laama. Miksi tässä laama on kelta? Et se on ihan kehittä. Otetaas vähän puuta tästä laaman alta. Pystyis toi kulkee tonne. Moikka. Mitäs sinä? Laama siinä. Sitten meillä on tämmönen täällä. Kyläläisille tehty tämmönen hieno lukaali. No nyt ei vitsi pitää tuota. Terve. Mitäs kuuluu? Päivää. Tulin taas kattomaan teittiä. Taitaa tykkää mua. Täällä on tämmönen mökki, jossa ne ei koskaan käy. Joo, tämmönen hieno lukaali tää. Mitäs sinä siellä? Tää tuli vielä. Kaikki katsoen juttelee keskenään, ennen meikäläiset välitä. Niinpä. Näin on. Tästä mennään tänne. Tänne näin. Tänne tein tämmösen. Täällä ei kyllä ketään näy, mutta... Joo. Ai nyt mun kaks noitakin. Sehän vähän vaikuttaisi kyllä tietysti siihen, että jos mulla olisi enemmän opia, niin tulisikaa tänne enemmän niitä asukkaita, kun ne jokais kolmeen opeen kohden pitäisi tulla aina yksi asukas. No pannaas toi tonne. Noin. Mistä joku? Ei. Jaha. Pitäisiköhän tähän tehdä semmonen pitkä rivi ovia. Tarviiko tässä mitään olla ikkunoita silloin, jos tässä on ovia rivi? En tiedä. Ai sä oot täällä. Täällä on enemmänkin reittiä. No niin, jos mä laittaisin tähän semmoset, jos mä hakkaan tollasen irti, jos mä laitan tota, tähän voisi tietysti, jos niitä ois, voi vittupa tästä varmaan niitä, voi varmaan multaa tää. Mulla on niitä semmosia laseja, semmosia toisenlaisia laseja. Mä olisin semmosia halunnut. Voihan me tietysti tehdä tohonkin. Joo, tästä löys tehdä näitä. Niin paljon ovia tänne, että... Tehdään täältä ovirivi.
Oviiriviä saadaan tänne enemmän asukkaita sitten. Tohon noin. Tästä voitais toi hakkaa pois. Noin. Mulla on paljon niitä lamppuja tässä. Tuosta pitäisi löytää, että on käy katsomassa onko mulla. Joo, tämmöstä tämä on, mutta kun mulla on vääränlaisia Joo, mä en voi päästä. Mä tuun kohta takaisin. Kohta tästä takaisin tulen tästä. Tuolla on kyllä aikalla. Mulla ei ole niitä lamppuja. Onko on mut täällä? Onhan mun tää 15 ainakin. Saamme nyt 30. Okei, nyt ne varmaan riittääkin sitten. Noita mä olisin tarvinnut kyllä periaatteessa noitakin lisää noita. Anna 10 vaikka noita ja otetaan toi puu tonne, koska se on tosiaan. Tonki on ihan turha toi. Mennään tohon 10 tommosta. Pannaan siitä 10 tommosta. Tohon pannaan 10 tommosta. 10 tommosta. Ja en tiedä tarviinko mä noita. Tarviinko ne oikeestaan näitä nyt täällä. Näitä ollenkaan tää kanneskella mukana. Mulla on noin paljon lyhtyjäkin. Okei. Okay. Noinkin laittaa tonne. No joo. No joo. Joo, mennään takaisin. Mennään täältä alakautta, kun tää on turvallisempi reitti. Turvallisempi reitti kulkee täältä. Tämä pois. Tehdään tämmönen montaovinen, jos se sitten lisäisi näitä tyyppejä. Saavat itse päättää, mistä kohden tulevat. Näiden määrä lisääntyisi sitten. Tyyppejä todella tulisi enemmän. Väitetään, että niitä on enemmän sitten, kun on ovia enemmän. 3 ovea. Nyt se meni sitten vähän edestä pois, kun mä täysin. No jaa, ihan sama. Mistä tää menee tuohon? Tööt.
Joo. Näin. Noin. Nyt voitte mennä sinne viettämään aikaa. Sieltä näettekin vielä tänne puolelle. Joo. Sitten aina päättää mistä kohdin. Mistä kohdin? Noin pystyy. Onko porukan määrä lisääntynyt? Toivottavasti näitä tulisi enemmän näitä tyyppejä tänne. On niin kiva kun niitä on paljon. Saa lisää ovia. Ei ovia. Ei ovia. Ei tehtyä. Tehdä ovia. Ai tehdä ovia. Tehdään sitten. Älkää kulkeko nyt siinä meikäläisen ohi. No niinpä. Niinpä, kaikki katsotte siihen. Kattelevat siinä tuiman näköisenä, mitäs nyt? Siinä kattoo kaikki tuiman näköisesti, että mitäs sä teet? Mitäs sä puuhastelet? Luola tää valla. Näin on. Kauhean murina kuulostaa. No niin. Noin ja. Nyt on pikkusen paljon ovia. Onko porukan määrä lisääntykö? Onko nyt monta ovea? No kai 3 ovea pohjalle pitäisi tehdä uusi. Teitä on liian vähän. Teitä pitäisi olla enemmän. Laittakaa lisääntymään toisianne. Ei näitä tuu pikkuten avia. Tänne ei tuu ketään asumaan. Oikein tänne haluat tulla. Kaikki on tuolla puolella. Täällä olisi paljon tuo noita asuntoja täälläkin puolella, mutta kukaan ei tuu tänne kävele enää nykyään.
Joo, en tiedä mistä johtuu, että kylänä kapasiteetista. Tää kaikki tykkää olla täällä. Vaan tää porukka. Se on 3, 6. Ehkä niillä on yltäkylläisyys ruoka. Siellä kävelee tämmönen Goliatti. Moikka. Goliatti. Joo, ei uskalla lyvää, jos tulee väärällä näppulalla. Huitasin vielä. Joo, mitäs mulla on täällä nyt sitten niinku tilanne? Toi on laskemassa toi aurinko jo. Joo, mä toisin oikeastaan. Teet paljon, että onks toi tuolla tasolla? On. Pitäisköhän tähän tehdä tää samalle tasolle? Niin. Niin se olis tuolla tasolla sitten. Niin se olis tuolla. Se kun mä olen täällä, niin... Hyvä tulos taas. Kaikki on... Kaikki on siellä pakoinnoissa edes. Tää ei ollu järkevä. Pudotaan tää pois. Toi tonne. Jos se lataantuu, niin siellä se lataantuu. Noi. Toi oikeastaan tustaa se olla. Mikäpä nyt on laittas ton? Ton. No joo, se on oikeastaan. Laitaisi vaikka tuohon.
Näin. Siitä se hyppäs mun sänkyn yli. Aika hassu tyyppi, olet aika hassu tyyppi. Aika hassu tyyppi. Tämä se on laita. Noi. Ai mä voisin tehdä tänne päin punaista. Tähän on luuraan koukkokin. Onko se on takana? Joo. Ois, tonne mä haluaisin. Tuo on sademetsä. Sademetsä. Kukahan paljon siinä olisi matkaa? Joo. Pitäisikö mä lähteä sademetsässä käymään? Tehdään semmonen uhkarohkea matka sademetsää. Mä varmaan synnyn tänne sitten, koska mä tänne. Mä en tiedä, onko se päivä. Mitä kautta me mennään sinne tuo kautta? Mä täytyy mennä. Joo. Mennään sitten tuota viemään tavarat pois. Mä en tiedä, onko yö vai päivä nyt vai kuka. Kuinka paljon mulla on aikaa? Mulla on niin paljon tavaraa, että näin paljon tavaraa ei ole hyvä raahaa mukana, jos lähtee johonkin sademetsään. Mennään, kun se on semmoinen asia, että jos kuolee, niin kaikki tavarat jää sinne. Että ei oteta niin paljon tonne. Tää on aika 11 noita. Meidän näitä tavaroita tänne, laseja ja muuta raahata pitkin sademetsiä. Eikä kiviä. Eikä multaa. Multaa voidaan ottaa. Sitä saa. Mua kiviä ei oteta. Joo, eikä hakkuja. Otetaan hirveet määreillä. Näitä ei tänne valtavia määriä tavaraa rahrata pitkin sademetsiä. Puuta. No niistä voi olla. No joo, kun nyt noita voi ottaa vaikka hakkuja aika paria. Pari lapioa ja ruokaa voi ottaa sen verran, että ei ihan kuole nälkää. Mikä noin riitä. Noilla pärjätä. Sademetsä ajaa kun yö tulos. Yö vartutaan yöllä, nukutaan tossa sängyssä. Lähetään sitten kun aamu sarastaa. Mennään katsomaan sademetsää. Mä oon niin monta kertaa halunnut mennä sademetsään. Mä en koskaan käynyt siellä vielä. Mä oon käydä katsomassa. Toivottavasti se löytää takaisin. Pitäisikö nyt olla niitä tuikkuja enempi? Tuikkuja enempi, niin osaa tulla takaisin. Joo, kello on 3.04. Ja tuottaa 30 minuuttia vasta pelattu ja me joudutaan yö varttumaan tässä. Mennään tonne. Tää ei ole nyt näy tonne. Tää on niin valosaa vielä, että me nähdään tästä kattoa. Me nähdään tänne. Tuo missä toi vihreä on tuolla, niin tuolla on. Siellä pitäisi, tuolla on sademetsä, näkyy tänne asti vihreä, sinne meidän pitäisi suuntaa. Ei tonne varmaan pitkä matka kävellä kuitenkaan. Tonne pitäisi mennä. Missä toi sademetsä on? Pitäisikö multaa tehdä jotain? En tiedä. Joo, tonne meidän täytyy mennä.
toi sademetsään, sinne mä haluaisin päästä. Niillä on tuo huipulake, ja nyt tuo huipulake on ikään kaikenlaista. No näyttää. Mä menen nyt sinne huipulehdet. On tää kyllä aika aurinko, aika korkea vielä, että mitä vielä pitkä aikaa. Hyvä tuttasta, että me periaatteessa meillä on sivuovikin täältä. No joo, ei se mitään haittaa, mennään tästä. Mennään käymään tuolla huipulla tässä aikamme kuluksi, kun sademetsää me ei kuitenkaan vielä ehdy millään lähteä. Mennään täältä. Täältä menee tämmöset polut ylös, meillä on kaikenlaisia. Tää on avonainen, kun mä en jaksanut tekee täällä. Täällä on tämmösiä kaikkia tasanteita. Täällä on täällä aikamme kuluksi, täällä on lampaita. Tänne on, täällä on laamoja, täällä on lampaita. Laamoja ja lampaita. Täällä on tämmönen tasanne. Täällä on valtava hulppeet näköalat tää huipulla. Ja tehdään tänne kulmaa asti. Tuolla on tommosia alueita. Ja tuolla on se sademetsä, tuolla näkyy vihreänä. En tiedä, miten se skeneroi oikein kunnon. Sinne me mennään. Missä se aurinko, tonne päin aurinko laskee, pitää katsoa, vai tuolla ajois ollaan tuolla. Joo, meidän täytyy mennä. Ja se vihreä se sademetsä menee tolleen, että siellä on tossa. Sikähän se edes generoi, että se rakenna se tolleenkaan. En ole käyty siellä asti, niin se ei tunnista meitä. Joo, tossa on meidän metsä ja puita tossa. Meillä on kaikenlaista. Täällä on tämmöstä. Jotta tässä voitu rakentaa enempää enää. Täällä on tämmöstä. Tää on aika jännä ruskean näköinen laama tossa. Tuolla noin. Mä katsoo ruskea laama. Tää on kyllä hassun näköinen. Tämmönen keltanaamainen. Tämmönen laama. Ruskea ja keltanaamainen. Kyllä sä oot hassun näköinen naama. Laama tarkoitti valkoinen laama, harmaa laama, hevonen, musta hevonen, älä nyt lammas, hevonen. Täällä on vaikka mitä? Täällä on, pompitaan tästä tänne. Me täytyy vaan ajois olla tää pois täältä määrä. Tehdään tää lähtee. Täällä on tämmönen paikka. Tämmönen ruokapaikka, täältä saa ruokaa, jos on nälkä tulee. Ja nukkua. Meidän täytyy mennä ennen kuin yö tulee. Vuoren huipulta. Kyläläisten kanssa. Kiva puuhastella tai nämä kyläläisten mitään tee, kun kuluttaa aikaa vaan suunnilleen. Heippa vaan kyläläiset, me lähdetään. Tiedä, ollaanko henkis enää sen jälkeen. Aina niin kuin me ei voida yöllä lähteä, meidän täytyy varttua se päivän tulo vielä. Päivän tulo. Mä oikeastaan sikäli vähän huono asia, että me oltais voitu oikeastaan hakkaa se aika kiveä. Ei mitään meidän kannata kiveä hakkaa, jos me ei nyt enää voi hakkaa kiveä. Olisi pitänyt silloin hakkaa kiveä, kun missä se on se aurinko. Oliko? Olisin tossakin. Mistä se on? Ai se on tuolasti. Täällä on tämmönen tasanne. Joo. Semmosta se on. Mennään toi takaisin tuon itse, että ei pääse jyrkyt tänne. Pitää vaan odottaa se, että yö tulisi ensiksi, että päästään nukkumaan, että aamu sarastaa, niin sitten lähdetään. Aamu sarastaa, niin sitten lähdetään, koska yöllähän ei voida lähteä. Nukkuu aurinko laskesi jo. Siellä se menee aurinko alaspäin.
pitkä hätä päivä täällä. Nyt ei me nähdä tästä enää, kun tuonne on puu tullut eteen. Tästähän me nähdään, kun aurinko laskee. Sinne se laski. Siinä. Tossa on aika hyvä paikka. Hei hei aurinko. Kohta on päivä taas. Päästään lähteä sademetsiin. Ei ole vielä 40 minuuttia. Sademetsiin. Joo, mä asetan siinä tosta tonne tosta. 15 minuuttia kestää meidän käsittely tossa toisessa senttorilla tossa latauksessa. No niin. Tässä 15 minuuttia siihen ja joo. No niin, nyt se pitää aika laskenut se aurinko. Nyt mennään tuota nukkumaan. Ipin kapin, nyt unten maille. Meillä on pitkä matka edes. Noin tuli päivä. No niin, nyt lähdetään sitten pitkälle matkallemme. Toivotaan, ettei tää ole mitään örkkiä tullut. Että me ei ehtinyt zombit ja muut tulla tänne. Se on vapnaaminen, se on paha juttu. Ei näy. Hyvät näyttää. Ei ole vaan mitään petoja. Ei näy. No niin, katsotaan sitten. Niin, ei näy ketään. Nyt tuli kiire. Nyt mennään eikä meinata. Kirves käteen. Tästä mennään läpi. Meillä on vähän kiire. Meidän pitää ehtiä takaisinkin ennen puolta päivää. Miten pitkä matka tonne on? Ei se ollutkaan niin helppo matka kuin mä luulin. Minkälainen paikka tää on? Ei tuota mikään luolaa. Tää on hankala. Mä en ole koskaan ollut täällä päin. Hyvä katsoa mihin astuu. Siellä. Aika matka tonne on. Täällä ei kauaa voi olla tää. Onks näin? Kai ne on semmosia kasveja. Tää bio... Onko nää sademetsän puita? Mä täytyy heittää tähän. En tiedä onko nää. Onko nää sademetsäpuita? On koivuja. Aloitetaan nää sademetsäpuita. Ei nää näytä yhtään sademetsäpuita. Ei nää oo semmosia puita, kun mä sademetsäpuuta. Isojahan nää on nää puut, ihan jättimäisiä, mut... Kuinka pitkälle mun pitää voi mennä? No joo, kai. Ei nää nyt oikein semmosia noissa ajat tänne. Ei tää se metsä oo semmonen kuin mä ajattelin. Mä ajattelin sademetsä. Ei tää mitään kookospähkineet saakkaa. Mitä ne oli niitä semmosia. Mä otan tonkin tohon valokkaan. Mitäältä? Ei nyt oikein näytä sademetsältä. Ei tää nyt ollu ollenkaan semmonen. Mitä puita nää on? Nakkaan tuosta yhden. Ihan tavallisia puita taitaa olla. Olen hiton korkeita. Missä se puu metsä on tuolla? Tää nyt oikein näytä semmoset. No valot saa palaa tää. Missä meidän pesä on tuo? Ei voi mitään sitten. Ei voi sitten mitään. Mites toi suunta?
nyt vaan. Hieno näköisiä pioita. Tuolla on hieno näköisiä kukka tommonen pioita. Oh. Otetaan tässä nää kukka sinne. Mutta ei näykään ole sademetsää. En tiedä mitä ovat, mutta on niinku sademetsää kyllä. Nyt tommonen valo tuohon. Missä se meidän koti on? Tuolla. No en tiedä. No siihen puuhunkin joku puu. Puut merkitään tänne. Joo. Tuollahan on tota... Mä oikein muistan, että tuolla on joku örkkiä tuolla. Minä pääsin muuten tonne. Täällä on jotain luolia. No, ei voi mitään sitten. Onks mun paljon näitä? Onhan mulla näitä. Heitetään siihen. No, ei voi mitään. Ei ollut sitten se, ei ollut se metsä sitten tota sademetsä. Ei voi mitään. Se oli jotain, se oli vaan tammi ja koivumetsä. No, tuli pahaa käytyä. Ei ollut sademetsä. En tiedä mistä saadaan sademetsä. Ei tullut vieläkään sademetsä vastaan. Joo, en tiedä. Joo. Ei tullut sademetsää, ei. Joo. No, tulipahan käytyä siellä. Saatiinhan me sieltä mäntyä ja koivua. En mä saa siellä ennen käyty siellä päiten, mutta... Ihan mennyt kyllä sellainen aukko. Ajateltiin. Tuossa voitaisiin ottaa 60 tuommoista ja mennä tonne seuraavaksi. Tässäkin olisi täällä kyllä tehtäväksi, mutta ei nyt aurinko tosi laskee kohta. En tiedä niin. Tääkin on vähän semmonen riskaapeli lähteä tänne asti nyt. No mä voin tästä tehdä vähän. Ei mä voikaan tehdä, kun mulla ei oo niitä. Mulla ei oo niitä nyt. Mulla ei oo nyt niitä. Mitä mä muuten voin tota... Tästä tonne, mun pitäisi päästä tonne. Millähän mä pääsen tonne? Mä pystyn millään tonne. Aurinko laskee, mä en kyllä tonne asti uskalla. Mä vois tietysti tehdä tähän yläkerta. Tällaisen katon, niin silloin täältä ei pääsisi. No joo,
väriperä ne ollut täällä katolla. Mulla ei punaista, punaista puuta, niin mä olisin laittanut tästä ylhäälläpäin tänne. Tänne, tänne ja... Tonne täytyisi nostaa toi tolle korkeudelle, toi koko reuna tarkoitus tehdä tuot ympäri ja tonne asti. Sitten tehdä tää katto tähän päälle. Katto kattaa tää päällystä. Mulla ei mulla minkäänlaista lasia eikä mitään laittaa tänne. Alaska ei voi hyppää, että se on hei. Tää on niin paljon kipeitä, kun tuonne alaska putoo tää korkeudelle. Joo, mennään pois täältä. Joo, ei tästä nyt tullut mitään tästä hommasta. Ei päivänä ollut mitään hommasta. Ei onnistunut se, kun jäi, jäi noi tekemättä. Mun on ottaa toisen kerran niitä ja sit mun täytyy ottaa oikeesti. En tiedä, pitäisikö ottaa näitä punaista. Mä voisin punaistakin tietysti tehdä punaisesta tänne. No joo, jos tekis punaisesta, kun valkoista ei ole, niin... Joo. Joo. No joo, yö tuli taas. Tonne mä voisin heittää vain yhden lampun tohon, kun niin pimeä paikka siinä on. Siinä on pimeä paikka. Nukutaan sitten. 3:22 ei ole vielä valmis toi. Joo. No niin, mistäs mennään täältä uudelleen? Mennään takaisin sinne huipulle. Joo. Tosta pannaan punainen ja... Tosta punainen kivi tästä. Pitää tähän punaisesta kivestä mennä. Läpi tonne. Tämmönen läpi tehdään tämmönen. Noi. Sitten jaetaan se ja vaikka nyt ihan arviosti. Tästä jostain kohden yksi. Tuosta kohden vaikka. Noin ja sitten vielä toiseen suuntaan. Tuohon on vielä yksi. Noin. Sitten voitais vaikka... No tässäkin voisi olla vielä, mutta mulla ei riitä mulla niin. Niin. Mä en tiedä Niin kuin periaatteessa mä tarvisin kyllä tähän. Pistän mä tää rikko tohon ulkoreunaa vaan pelkästään. Ulkoreuna vaate riittää. Ei tarvi sisäreunaa olla. Nyt sisäreuna ei tarvitse tätä ollenkaan. Onko olla? Missä se on tuolla sykyvillä? No niin, tää ei nyt ne loppu vai? No niinpä. Tuo
kanat voi vetää tommosia. En tiedä mistä sitä se löytää. Kyllä tääkin varmasti on jossain sit sademetsää, mut ilmeisesti se voi olla aika kaukana. Tänään on ihan valtavia nää kartat oikeesti. No niin, saatiin siihen ainakin tommonen katettu alue. Mä en tuskin tee, että näin isoa tästä teentä. Tähän teen tämmösen vielä, mutta sitten täytyy miettiä seuraavan kerroksessa, tekeekö tästä, kun mä menen sen, että teen korkein rakennuksen, liittiinkö tähän nyt niin, näin isoa tehdä. Tää vielä niin... Ai. Tää vielä niin paljon kiveä, että rakentaa näin isona tätä. Tämän kerroksen vielä rakennan tähän tämän toisen kerran. Toisen kerroksen niin saan tähän alakertaa teidän eläin tarhanni. Tänne. Oho, loppu kives kesken. Loppu kivi kesken. Onko mun kiviä näitä? Onko mulla täällä kiviä? Ei oo kiviä, on mun kiviä, mutta... Onko mun kiviä tuolla varassa? 64 kiviä. Okei. Aa, meillä on tämmössäkin. 64 kiveä. Kiire on. Kiire on kova. Jos on 64 kiveä. Ei, noitakin voitais noita andesiittia laittaa. Tietysti tuonne kattoo ensin. Mistä me saadaan andesiitit täältä? Täältä. Tuosta. Se on 13. Okei. Onks multaa? Ooo, meillä on multaa. Otetaan siellä 3 multaa. Multaa kuule. Villaa. Aina menee väärin nää sanat. Villaa tarkoitetaan villaa. Ja mä nyt sinne heitä sitä. Siis aina menee väärään paikkaan kaikki. Piti tarkoitus oli, että... No niin, mä laitan ton sängyn tosta. No niin, noin menee saa takaisin tonne. No en tiedä. No olkoon siinä sitten. Vai jos mulla on puutetta niistä puusta. Voi olla. No, tosta 11 tommosta. Joo, ei näytä vielä oleva tullu. Joo, mennään tänne. Mitä kestää? Voisin oikeastaan varmuuden vuoksi jättää itteni tänne puolelle. Esimerkiksi onko vaikka tossa. Siinä on lyhyt matka tulla. Joo. Nyt kaikenlaisissa paikoissa ollut kiilas. Tästä puuttuu puinen reuna. Täältä puuttuu kans puinen.
Yksi on suupama, tuolla on kivet. Tuohon näistä tässä. Onko tässä kaikki muuten tehty? Toi on, tossa on joku. Mä pelästin mikä se oli, mutta soittiin se. Tässä on aika iso alue vielä tekemättä. Se ongelma, että mulla ei ole enempää kiveä. Tai se noin pörkit tosta. Voi voi voi. Mä tohon johonkin meni noin paljon noin. Pikkusen meni väärin. Ihan noin paljon sitä tarvinnut panna. No joo. Ei ollut musta. Hyvä nukkua. No joo. Ehti tää on aika päättää tänne. Huipulle. Aurinko laskee ja aika loppuu, tunti mennyt melkein tuossa, toi kiitos, toi valmistui toi toinen, mä laitan tän nyt tässä kohta ja poikki. Joo, semmoista, se on näihin aurinkolaskukuviin lopetetaan nyt tällä kertaa. Joo, tää oli minäkään Netherät neljäs osa 2019 video ja Massikka Kuusius kiittää nyt seurasta ja näkemiin.